Nyt on frapsi päällä. This is so fucking epic, vai? Koska se Finski tulee? En mä tiedä. Ota, mä otan tähän videollekin, et Finski näkee missä se on. Ootas, mä näytän missä se on tässä videossa. Kai se tässä, missä se nimi on? Onko se niin paljon, että se nime ei näy? Täältä näkyy. Ok. Tuolla. Minecraftissa ei koskaan pitäisi afka. Juu, ei näköjään. Kauankohan se ajatteli olla poissa? Häh? Kauankohan se ajatteli olla poissa? En mä tiedä. Mä tapaan toi lehmä. Se on kiva, kun mun FP... Kun se on kiva, kun mun FPS on yli 200, mutta kun mä lähden frapsään, niin se on 40-50 suunnilleen. Mä kyllä luulen, että Fiske on aikamoinen Superman, jos se pääsee tuot pois ilman teleporttoa, ilman että se räjähtää. No, jos se kaivaa just semmosen... syvällä maahan, niin kyllä. Niin, mutta tuskin. Nyt ei saa enää puhua räjähteestä. Se on tulossa takaisin. Nyt sit hiljaa. Ja kuuliks nyt sit hiljaa? Joo. Mitä sä kuulit siitä toisesta? Tumppa tuu pois sieltä. Tuu tähän, tuu tähän. Ja mä tulen, odota. Mä vain oli. Nyt mä tulen, mä sain mun viimeisen heitetty. Hei, kannattaa mennä kauemmas, sä kuolet. Otta, mennä tänne. Kärke. Finski. No. Koita päästä ulos. Me tehtiin sun sama jekku. No, pitääks mun? Joo. Ei teleporttaa. Älä teleporttaa. Ei teleporttais tuo. Ei teleporttaa. Koita päästä samalla kuin mä. Eikö sulla ole tortsia siellä? Ei, ihan sama. No nyt on ainakin jo. Ai jaa! Kaatuko muka? No mun lagaa niin paljon, että se jättee lagaa niin sikana. Mun FPS on 0. Toi jää kiinni, älkää vittu pistää tuota. Tee teitä esim. Tonta, miksi mun kivaa käyttää noin paljon. Ei mulla vielä frapsi päällä. Connection lost. Mulla ei tullu vielä, mulla onkin vielä enemmän. Mulle ei tullu vieläkään connection losti. Kyllä sulla on, te ette oo kumpikaan täällä, voi hemmetti hei. Tiedätte, et siin meni ihan sikana kaikkee tavaraa. Sä voit ottaa takaisin. En voi, koska mä en muista kaikkee, täällä ei saa givaa. Tompaa, mä otan crapsin pois päältä.